vedetään tällaista samankaltaisia vähän chilliä, mitä se nyt on aina vetänyt. Sitten mä mietin, että kun Chris on nyt niinku päivän sankari, että voinko mä oikeesti vetää sellaista rauhallista omaa. Mä rupesin miettimään, että niinku, minkälaisia biisejä niinku, voisi Chrisille vetää. Se mulla tuli yksi mieleen. Ja tää on sellainen, aika harvoin tällaista musiikkia soitan. Mutta mä uskon, että Chrisen takia mä pystyn myös tähän. Ja tää on tosiaan, vaikka mä tässä itse tällä hetkellä istuskelen, niin mun mielestä tää biisi oikeastaan myös kuvastaa sitä, että jos teillä on sellainen hetki, että tunnette, että pitkän aikaa istunut, niin voitte tässä biisin aikana myös nostaa ylös, koska tekee ihmiselle aika hyvää välillä nousta ylös. Se ruoan seassa vähän fiilistellä